maailmancupin osakilpailuvoittoa on Iivo Niskanen pystynyt voittamaan. Ja on ottanut ne kaikki 15 kilometrin perinteisellä pato tuohon ensimmäiselle väliaikapaikalle. Ja kyllä aivan täysin aikataulussa tässä Bolshunov on. Ja tänään häneltä nähdään vahvaa menoa, sen uskallan luvata. Pohjat tekee sinne niin. Bolshunov sekunnin edellä Shervotkin ja 2,5 edellä Niskasta, ja Niskanen on saapumassa tälle väliaikapaikalle. Numero 38 on tulossa sieltä väliaikapaikalle 6,5. Ja siinä on Juho Mikkonen. Mikkonen on hiihtänyt kierroksen enemmän jo. Ja siinä on sitten Besmerti numero 15 on viimeisellä kierroksella ja Niskanen toisella kierroksella 20 edellä Ilja Semikkovia. Ja Niskanen katsoo taakseen, sillä hän tietää sen, että siellä taaempana on Bolshunov, mies joka johtaa kilometrin väliajoissa. Sitten Teivaan nousuun, Niskanen saapuu ja menee kärkeen. Vielä on nousua tuossa, mutta minuutin verran on aikaa ja latua pitkin viimeisellä kierroksella. Ja nyt on otettava kaikki irti mitä siellä on ja näyttää vielä löytyvän, Tahti on julma ja tuimaa vauhtia. Niskanen saapuu väliaikapaikalle. 4 kilometriä on matkaa maaliin. 4 kilometriä ja tahti ja vauhti näyttää todella hyvältä. Niskanen menee kärkeen tällä väliaikapaikalla ja menee selvästi. Kovaa tulee Niskanen ja tässä on nyt päästy näkemään tätä vertailua väliajoissa todella moneen urheilijaan, mutta meillä nyt edelleen kiinnostaa sitten myöskin se, että mitä vauhtia Bolshunov pitää siellä taustalla. Kyllä, näin. 21,5 sekuntia ero Hulundiin. Ero Hulundiin on kasvanut vain 1,5 sekuntia. Sieltä Röötte painelee siinä maanmiehensä perässä. Klæbo 18,5. Lujassa on tänään palkintokoroke sijaan norjalaisellekin. Mutta tahti on hyvä. Sinne on vielä tulossa 6,5 Bolshunov, mies joka sinne kilometriin latasi jo kärkiajan ja sieltäkö jo saapuu. Näinkö sieltä? Nähdäänkö punaista? Bolshunov. Ei vielä nähdä, tässä menee Iivo Niskanen viimeisellä kierroksella. Sieltä saapuu. Niskanen on viimeisellä kierroksella tuossa ja sieltä jahtaa ja Bolshunov 6,5. Ja kovalla tahdilla on tämä hurja kilpailu näiden kahden välillä. On tosi raju. Bolshunov on sekunnin perässä Niskasta ja näkee suomalaisen. Bolshunov on toisella kierroksella. Niskanen viimeisellä kierroksellaan. Bolshunov näkee, kun Iivo Niskanen lyö tuossa edessä ja niin kuin nähtiin pieni irvistys Bolshunovilla tuossa mäen päällä ja näkee Niskasen eteen menemistä ja varmasti samalla miettii, että tuo on se vauhti, mihin hänen pitää seuraavalla kierroksella pystyä vastaamaan. Se on istuskella maalissa, Hakola siis 5. Vuorella 15, Mikkonen 17 ja Niskasta odotellaan 14 kilometriin. Oli siis 21,5 sekuntia Hulundia edellä niissä edellisissä väliajoissa. Bolshunovia ei tuossa vielä näy. Venäläinen on toisella kierroksella yhä ja Niskasella reilu kilometriä matkaa maaliin. Näissä tutuissa maastoissa, jossa Niskanen 3 vuotta sitten voitti MM-kultaa. Irvistys on raju. Ja hyökkää vielä ankarasti tuohon norjalaiset Klæbo ja Röötte pois kuvasta ja kohta pois alta ja Bolshunov on takana. Bolshunov on takana. Nämä kaksi miestä käyvät kovaa kamppailua. Niskanen on pystynyt kasvattamaan johtoa Hulundin nähden. Viimeinen kierros on ankara ja tahti on raju. Siinä on kaikki pelissä nyt. Iivo pyrkii ikään kuin karkuun jahtajaltaan. Bolshunov toisella kierroksella, Niskanen viimeisellä ja vielä Klæbo yksi sellainen hiihtäjä, joka vielä on ollut siinä lähellä väliajoissa. On vielä mahdollisuus. Salpausselän yleisö on valmis vastaanottamaan Niskasen tänne areenalle ja sieltä saapuukin sitten kohti J-mutkaa. Armoton tasainen kamppailu Niskasella käynnissä Alexander Bolshunovia vastaan. Ja Salpausselän yleisö hurraa suorastaan villiintyneenä tällä hetkellä, näin tyylikkäästi siinä sladiin ja sitten tiukat työnnöt vain tuohon laskuun. J-mutka huolella hoidettu ja takasuoren laskussa on tämän Salpausselän yleisön sankari Iivo Niskanen, joka metsästää täällä osakilpailuvoittoa. Riittääkö tämä? Jännittävä kilpailu on käynnissä ja se huipentuu. Se huipentuu armottomaan Bolshunovin viimeiseen kierrokseen. Niskanen lataa kaiken peliin, mitä vielä on jäljellä.
Aivan varmasti tämä on syönyt viimeisetkin voimarippeet, mutta Niskanen taistelee tällä mielimatkallaan maailmancupin osakilpailun voitosta. Ja menee ylivoimaisesti kilpailun kärkeen. Menee lähes puolella minuutilla Holundin edelle. Riittääkö tämä? Siinä on se kysymys. Niskanen on siinä ja hän retkottaa selällään. Samaan aikaan Bolshunov työntää jämäkästi viimeiselle kierrokselle. Ja venäläisellä on 5 kilometriä jäljellä. Niskanen on hommansa tehnyt. Tuleeko tänään voitto vai tuleeko tänään kakkosia? Niskasen loppuaika, se on raju. Hei, 15 kilometrin kilpailun, perinteisen kilpailun, 32, 15, 5. Ja Niskanen myöskin huomioi tämän hienon selän yleisön. Nostaa kätensä ylös siellä kiitokseksi kannustuksesta, mahtavasta tuesta tämän matkan aikana. Miestä Holundista jäljessä. Holund on tänään 3. ja katsokaa kelloa! 4 kilometriä matkaa jäljellä. Bolshunov ei saanut Niskasta kiinni toisella kierroksella ja on perässä 6 sekuntia. On perässä 6, 4 jäljellä, 4 kilometriä jäljellä ja Niskanenko tämä homman kääntää? Ja Bolshunov ei riitä. Ei vaan riitä. Ei riitä, ei. Kyllä Bolshunov on vielä se paras isku. Kyllä hänellä tuossa tasatyönnössä parhaimmillaan hän iskee todella kovaa tuohon sauvaan. Totta kai mies menee kovaa tällä hetkellä, mutta ei ole sellaista ihan parasta iskua. Näin 14 kilometriin. Niskanen pitää sitä kärkipaikkaa ja näin se kello kääntyi tuossa. Ja Niskanen voittaa tänään. Voittaa osakilpailun täällä Lahden salpausselällä. Bolshunov jää koko ajan lisää, reilu kilometri jäljellä, 13 on ero. Sitä ei enää haukkaa, vaikka kelkalla tulisi. Näin Niskanen on täällä osakilpailuvoittaja. Hän ottaa osakilpailuvoiton Lahden salpausselällä 15 kilometrin kilpailussa. Ja Bolshunov on tänään päivän 2. Iivo Niskanen on juhlittu sankari salpausselällä. Maailmancupin osakilpailuvoitto. Se on saletti, sillä sieltä Bolshunov on kohta kääntämässä loppusuoralle ja maaliin tulossa Kläbukin kamppaili sitä 3. sijasta matkan aikana, mutta taipuu sitten nyt 7. ja Bolshunov pudottaa tämän Trondheimin rakettimiehen 8. sijalle. Bolshunov, tiukka kamppailu tänään Niskasen kanssa ja ero maalissa on 10 sekuntia lopulta. 10 sekuntia. Näin. Viimeisenä lähtenyt venäläinen on maalissa ja Niskanen saa nauttia tästä tilanteesta. Suomen liput liehuvat tässä pääkatsomossa.